Suomi-modeen parissa ja lähdetään vähän touhua ja siinä on. Joo, mä menin nyt poliisiksi. Jari lähtenyt poliisiksi. Lähdetään katsoa vähän mitä täällä tapahtuu. No niin, heipä hei ja hyvää lauantaipäivää. Ja se olisi uudet Suomi-modit ja uusi Suomi-päivä. Täällä on uusia yksiköitä saanut paloasemalle. Täällä on muun muassa tää 301, mutta sitten täällä on vielä tämmönen tikasautokin tullut. Tikat on paloauto rinnalle tullut tommonen kolmiakseinen rescue-auto. Vähän niin kuin tarkoituksena se, että pelataan, no nyt ei pelata kyllä mitään Rescue Divisionaa, mutta siinähän on yksiköitä samalla lailla. Ja tässä on myös tämmönen. Palo. Meikäläisen paloasemalla. Joo. Täällä on vesseri kyläilemässä. Täällä on lisäksi tikasautokin vielä pelissä. Kaikki toimii ja toimii ja kukkuu. Tää on tää näin tää saksalaisten Topmotsin tikasauto on saatu vihdoin ja viimein käyttökuntoon ja nyt ensimmäisiä kokeiluja päästy vetämään tässä tän auton kanssa. Juuri äsken on saanut toimiin tän auton ja sireenit on vähän väärän väriset vielä, mutta autoon on istutettu Los Santosin omat ihot ja omat väritykset toisin sanoen. Auton vakioväritys on tän näköinen. Mut sit on nää niinku nää muitten tekemät ihot, mitkä on tänne Los Santosiin suunniteltu, niin totta kai ne on ihot istutettu näitten päälle. Ajetaan tää paloauto nyt tonne meidän paloaseman etuhallin puolelle ja siinä on autotallit tälle yksikölle. Ajetaan se tänne näin. Tikasauton asema. Auton asemapaikka on tässä näin. Ja mitä? Kuulkaas nyt palomiehet, mitä te nyt rupeatte? Au! Mä lähden karkuun. Ei nyt jaksa tapaa. Hei, kuulkaas nyt. Niin. Heti kun pyssy näkyy, niin sitten lähdetään karkuun. Ai. Joo, täältä puuttuu enää sitten toi päällikön auto, mikä on meidän päällikön yksikö, niin se puuttuu enää täältä sitten tää päälliköiden yksiköt, niitä voisi olla yhtä lailla kaksi. Mutta Los Santos Rescue Division nyt ei tosiaan ole käytössä vielä, mä en oo saanut sitä DRC-listaa niinku sillä ei toimimaan niinku se olisi kuulunut. Täällä on myös poliisiasemalle tullut pari muutakin autoa. Täällä on tullut tutkijoiden autoja. Me ollaan saatu myös koirapartiolla oma yksikkö Ford Mondeo, mikä on mun liverillä Keski-Suomi 146. Mutta nyt me puetaan poliisin vaatteet ja lähdetään vähän pelaamaan. Tässä illan aikana me vedetään vielä striimi tässä jossain vaiheessa ja no, niinpä. No jossain vaiheessa. Kuhan tässä nyt kerkiä. Ei nyt välttämättä kyllä mihinkään iltaa hirveän myöhään ainakaan tehdä. Täällä ollaan vähän kyläilemässä, ei nyt kyllä
Täällä on yksi ystävän pienokainen kyläilemässä ja sillä viisiin. No niin, ja täällä on nämä meidän poliisiautot, sitten tää keskestää 345. Ja samanlaisen liveri on meikäläinkin tehnyt, mutta onko se nyt sitten Keski-Suomi 146, minkä mä oon tälle autolle luonut. Sitten on tää Skoda, Maija, toinen Maija, mopo, missä ei ole kyllä valot vieläkään ihan hanskassa, ne täytyy vielä laittaa. Työstetään niitä kyllä tässä. Sekä sitten kyllä tuli meidän poliisi mopokin, tuli Kingsta sataselta, on tullut uusia mopoja pari kappaletta. Sitten on tää Mersu, sitten on tämä auto ja tiekenttäjohtaja, sitten on tää kenttäjohtaja, sitten on nämä. Näistä autoista nyt vielä puuttuu, näille ei ole mitään laitettu, tässä ne on tää lokaali federaali agentin auto. Mut sitten Jari on laittanut tämmöten hienon ruottalaisen näyttävän Volvon peli, mikä on kyllä aika hemmetin hieno. On kyllä aikamoiset niinku... Ei kuule. Helkatti... Tämmönen auto on laitettu peliin tosiaan, tässä vaan on tota noin... Ei nyt justiin saa. Näin, nyt näkyy noin valot vähän paremmin tosiaan, kun otettiin noin oikein väriset toi valais, toi ikkunaväri, niin tää on kyllä aika hemmetin hienon värinen tää poliisin auto. Merkiltämme Volvo. Sekä sitten on tää Unmarked Ranger on tän näköinen ja sitten meillä on tää Park Rangeri on tämä ja tässäkin on noin vilkut nyt vähän miten sattuu tosiaan, kun täällä on erinäisistä syistä tosiaan noin näin ikään. Nyt ne näyttää vähän sille niin kuin ne kuulus näyttää. Ja tässähän on rannikovarit, Coast Guardin iho myös tällä samalla autolla. Tässä on neljä, onkohan tässä nyt sitten... No tässä on tää poliisin iho, sit on rannikovartiosta, toi rajavartiolaitos toisin sanoen suomeksi. Ja sitten on, no sitten se mä olisin laittanut oman ihoni kanssa siihen istuttaa tietenkin myös. Ja sitten on tää meidän... Riottiväni, mikä on mun iholla tällä hetkellä. Tässä on kyllä olemassa toinenkin vielä, mutta se nyt ei ole käytössä. Mutta millähän me nyt tässä lähdetään partioon? Me otetaan ensimmäisenä tää Passati tästä ja vaihdetaan sitten myöhemmin autoa tuolta toiset asemalta, vaikka haetaan koirakyytiin tai jotain, mutta... Näin.
Ja 3, 4, 5 matka on valmiina. On partiointi valmiina. 3, 4, 5 tehtävälle on valmiina lähtemään. Attention all units. We have a traffic alert in West Pinewood. Units respond code 3. 3, 4, 5 Jahas, kaatu LSPDF heti kättelyssä. No. Neljä-viisyn lähtee tolle tehtävälle kuitenkin sitten. Lähdetään katsomaan. Vaikka toi kyllä kaatukin toi peli, mutta mennään paikka katsomaan. Kolme, neljä, viisi paikalla. Ahas, mitäs täällä on sattunut? Täällä on ilmeisesti auto mennyt katolleen. Onko henkilövahinkoja sattunut? Auto mennyt katolleen. Laitetaan tutkinta paikalle. Koodi 3. Katos, nyt tulee toi, nyt saadaan sitten lisäauto. Nyt täällä tulee lisäyksikö paikalle, mikä on tämmöten kuin toolboxi, poliisi toolboxi lisä. Kohta tulee uusi poliisiauto, poika. Katsos, nyt tulee uusi poliisiauto. Hinausautolla ottaa ja hinausauto kutsuu poliisi, kutsuu hinurin paikalle. Katsos, nyt kun pillit soi, mun pillit soi, mutta siinä on toinenkin poliisiauto tulee kohta. Ambulanssia tarjosi toi neiti kyllä tossa. No niin, katso, siellä tuli tutkijoiden auto. Siinä on mun liveri tutkijoiden autolle, Mersun Sprinteri. Täytyisi kyllä varmaan ladata ne uudelleen, noin pluginit. Tuossa katsotaan, meneekö tää tehtävä vai jatkuuko tää tästä vielä. Just kaatu, kun toi tehtävä tuli, niin toi LSPD kaatui. Eli suomeksi sanottuna laitellaan vähän lisää autoja, lisää ominaisuuksia LSPD FR ja autot laitetaan niinku Suomen oloihin sopiviksi, että nyt on sen tommonen sprinteri mulla. Se on niinku rikostutkijoiden auto tavallaan, se hälytetään paikalle kun tarve vaatii. Ja sitten toinen on koiraparti, on toinen auto mikä laitetaan paikalle jos tarve vaatii. Että mä koitan pelata sillain niinku mukavasti, niin mun saanut on vielä toimiikin tuonne toolboxipoliisi. Mitä? No edelleen kun mä teen video, poikanen. Niin. Niinhän se VHKkin tekee välillä kuule pikkuveikankaan videoita ja striimejä. Se ajaa kuule poliisiautollekin välillä. Niin.
Me edetään nyt tässä vaikka tunti ja jatketaan sitten vähän. Eikö? Ja mä ajattelin vaan, kun sä kysyt multa kuule. Sähän kysyt multakin välillä. Utelias sankari täällä. Mulla ei oo kyllä kummipoika, mutta... Kummipoikakin on utelias kyllä, mutta ei täällä. Täällä on tullut viestiä tullut kuule. Se on yksi on herännyt jo kanssa tässä. Kuka? No kuka? Ha? Ei kun äitis. Ei tänään tullut, mutta se on herännyt nyt tässä ja jossain voi tämä... Kuolee nyt! Huomenna. Eihä! Kyllä. Eihä! Oo, me ollaan tää päivä vielä sun kanssa. Täällä! Hmm? Älä kitite. Katsos niinku pelataan. Oho, mitäs täällä nyt sattuu? Krässäs taas tää. Taas se kaatu. Ei nyt! Ei! Ei nyt lyödä. Täällä on vähän paniikki näköjään näillä ihmisillä. Joo. Se nyt kaatu uudestaan. Voi Kristuksen Jeesus, minä sen. Kärpänen. Tai nyt Kärpänen kyllä mitään. Kärpäsen poika. Missä sen uudelleen kaatu? Hemskatti vielä. Siis tutkijat tuli paikalle joo, kun pistettiin tuolla poliisi toolboxilla tutkia paikalle. Se on tuommoinen LSPD FR lisäominaisuus toi toolboxi. Sillä voi tehdä vaikka parkkisakon laittamisen tai jotain muuta tai kutsua lehdistön paikalle kautta mitä tuossa nyt on valikoissa. Puhu videoille. Mä näytän sitten myöhemmin. No edelleen. En mä nyt ihan kelle, no joo, sullekin, no sullekin joo. Päistä omena. Niinkö? Joo. Kukkanenhan sitä sanotaan. Päistä. Siinä on vähän panssaroitu auto kuule, toi auto tossa, toi on Mersu varmaan, mä luulisin, niin. Näyttäis vähän panssaroitu auto, toi on semmonen ihme kuvio tuolla alhaalla. Se on auto mennyt vähän katolle, lievä liikenneonnettomuus. Liikenneonnettomuus pieni. Auto menee katolle. No en mä tiedä, onko se pomppinut. Kaatunut tai jotain. Onko ollut No en nähnyt. Onko ollut rattijuoppo, kun ei tiedä tosta henkilöstä, mikä on tuo kuski, kun se on vielä vähän jotenkin tillin tallin, niin että onko siellä rattijuoppoa mahdollisesti taustalla. Ei tiedä, kun ei olla puhalluita tuota kuskia. Se täytyisi ensin saada tajuihinsa, sitten vasta voisi puhalluttaa sitä.
Voihan nyt. Kärpäsen poika, mä sanon. Meni alas toi peli. Tää. Ai jaa. Meidän peli sanoi, että Tillin tallia kaatui. Meidän peli kaatui. Niinkö? Joo, meillä ei ihan kaikki autot ei ole vielä pelissä täällä Suomi-modeilla, mutta täältä nyt puuttuu vielä näitä autoja jonkin verran, ettei täältä nyt vielä ensi kerran videos, ensi kerran striimissä laitetaan varmaan jo liveri käyttöön näihin autoihin, eikä pystytään käyttämään niinku livereitä ja näyttää noita muitakin livereitä ja sillain. Kautta sitten otetaan noin. Onkohan noin sitten mikkähän tuolta nyt sitten puuttuu? Mitä sä nyt touhuat? Tää meinaa tää peli. Tää peli. No ei ne kellekään mitenkään kummallisesti. No en pelkästään. Meitä taas täältä Jaa, lisää kuvia tulee, vai tuleeko? No niinkö.
Joo, tänne tulee noita uusia yksikköjä vielä varmaan useitakin, kun mä niitä laittelen tosta. Ja onhan niitä nytkin jo uusia yksikköjä tossa, että tota... Et niinku Lux Vehicle Pack nyt esimerkiksi on aina uusia yksikköjä ja... Pelastushelikopteri olisi ihan kiva tietenkin saada jonkinlainen. Jos laittais vaikka Air Ambulancen peliin tai jonkun muu. No jutellaan, kelle jutellaan kuule. En mä tiedä kelle mä en. Samaa ikäluokkaa melkein kuin toi kummipoika. Kummipoikahan vetelee 3 vuotta, täytti justiin joulun alla ja niin päin pois. Tää on tää kylä, eli on 4 vuoden vanhempi. Vuoden vanhempi leikkikaveri. Touhutaan tossa. Sais nyt vaan ton trainerin toimiin kunnolla, siinä nyt jotain häikkää on vielä, että... Se toimii välillä ja välillä ja sit se ei tee jotain ihme erroria. Viimeisimmät päivitykset kyllä on, mutta mikä ihme siinä sitten voi olla, että se herjailee. Saatiin toi uusi rescue-yksikö, sitä vihreä viimein toimii kunnolla valoineen, niin tota... Se on tuolta jostain tsekeistä toi kolmiakselinen paloauto. Onhan siinä 2 muutakin hienoa paloautoa kyllä kanssa, mitkä on livereetikin tehty, mutta... Nehkin on... No, mä jo sanoin sulle. En mä minnekään ihmeellisesti kuule. No niin, täällä me ollaan taas ja...
Bling. On tämmösiä erroria tää heittelee. Siis Trainer V asia jotain. Mitä ihmeitä tolle voi tehdä? Otetaan sitten kokeillaan vähän hetken aikaa tota. Mennään vähän tota EMS-modia vielä ja kokeillaan, että miten toi. Mitäs noilla Suomi-modeilla onnistuu toi sairaankuljetusmodissa pelaaminen ja mä oon nyt jo kokeillut vähän, mutta jos nyt te. Mä en oo sanonut sen minulle kertaa, älä se koko ajan. Mä puhun ihan kelle tahansa. Kun mä teen video edelleen. Mutta otetaan nyt tota sairaankuljetustehtävät ja hypätään ambulanssi 1261 matkaa ja lähdetään tekemään vähän niinku. Lähdetään vähän sairaankuljetuksen pariin tässä jonkin aikaa ja katsotaan, että pystytäänkö myymään potilaita ja näytetään vähän tätä Suomi-modea vähän lisää ja lähdetään nyt vetämään sairaankuljetus. Sairaankuljetusta vähän ja ambulanssi 12. Sairaankuljetus 1261 valmiina. Valmiina päivän tota niin hälytyksiin. Mr. Truckerman pelaa kovin monipuolisesti tätä Suomi-modia. Koitetaan pelata kaikenlaisilla modeilla, palokuntamodeilla ja poliiseilla. Ja sitten mennään tätä EMS-modia myös, missä voidaan vähän niin kuin tehdä tätä sairaankuljetusta sitten kanssa. Et mä en tiedä kuinka monet pelaa täällä EMS-modilla. Ja hälytyskutsu 61, ambulanssi 1261. Tehtävä. Sairaankuljetustehtävä C. Ihan ei kiireellinen. 1261 matkalla ollaan. Nyt me lähdetään kutsuun. Meitä kutsuttiin hälytyskutsu tuli nyt. Me lähdetään nyt sairaankuljetusta. Eikä tämmönen hieno auto on VHG meille Suomi-modeille tehnyt ja mä itekin oon vähän nyt omia viimeistellyt omia autoja ja koittanut saada vähän niinku tätä mallia mukaillen aidompaa ominaisuutta ja ei mennä punaisia päin, mennään liikenteen mukaan. Tää kohta tässä, missä tää hoitoyksikö 1261 lukee, niin mun täytyy ite vielä omassa autossa korjata, toi menee vähän liian eri lailla mulla toi. No niin ja nyt mennään. Ja nyt tehtiin jo melkein vaihtua punaisetkin vielä päälle. Ronskun eihän YouTubessa pelaa myös näitä EMS-modeja, mutta hän pelaa tota Firefighterin modeilla, mikä on vähän se nyt Gangremin, mitä se on. Mä en oo sitä nuo aikoihin enää sitä modia pelannut, että itse aion kokeilla tota Rescue Divisionaa heti, kun vaan saan sen toimimaan, niin itse mä meinaan sitä ruveta katsomaan, mutta en oo nuo aikoihin katsonut siihen, että tulisiko se onnistu se DLC-listan asentaminen kyseeseen, että sais sen toimiin sen divisioonan, että siinä joku se vaan, että pitäis se DLC-divisioonan, se laittaa se DLC-ominaisuus käyttöön siitä, että sais ne lisäautot sinne, pelastusyksiköt ja sun muut, siellähän on helikopterit ja ambulanssit on siinä ja sit on noi päällikön autot ja sit siellä on ensihoito lääkärillä oma autonsa ja sitten on ensihoito, siinä on niinku
Se on niin kuin ensihoitolääkärille oma ja päällikölle oma ja sitten siinä on battalion chiefille oma auto. Ja nythän tuli just uusia päällikön autoja tonne lisäautoiksi. Mä oon laittamassa ne tähän peliin. Luultavasti seuraavalla striimillä voi jo jopa näkyä ne. Ne on tahoeita ne autot, mutta... Tää auto on kyllä ihan hieno. Tää on tämmönen komea tää Mersu kyllä. Tässä on kyllä ihan hienosti mallinnettu Mersun lanssi. Ihan yhtä lailla kuin meikäläisen omakin lanssi. Siinä on vaan vähän vielä puutteet, että se ei nyt ihan ei ole vielä niinku... Jos tätä autoa katsoo, niin tässä on vähän enemmän vielä noita detaileja kuin meikäläisen omassa autossa, mutta oma auto tulee kyllä näkyviin ihan tässä. Periaatteessa varmaan... Voisi tulla seuraavassa, me mennään sinne minne näyttää, niin seuraavassa striimissä varmaan verrataan näitä tätä autoa ja mun omaa autoa keskenään. Mä oon nyt päivittänyt nämä niin väritykset kaikki omaankin samalla lailla kuin tässä, että siinä on toi koko valkoinen se munkin auto jo. Sekä sitten voi tietenkin pelata näillä call-outeillakin muissa, mikähän tää nyt sitten on, onko se no agency call-outti, niin siinähän voi kans mennä palokuntamodeja ja sun muuta mun mielestä. Että mitä on näkynyt tuolla joillain videolla tuo YouTubessa, mikä nyt tekee näitä kaikenlaisia videoita, niin sillä on ainakin näkynyt tuolla. Oliko se nyt Ice Pilotti, kun sen oli, millä on noita videoilla näkynyt, että on pelannut jotain agency call-outteja, niin niissä on sairaankuljetustehtäviä, palokuntatehtäviä ja kaikkea mahdollista ja mahdotonta. Nyt koitetaan mennä tänne näin, minne tää valkoinen viiva näyttää. Jari seuraa tuota valkoista viivaa nyt. Nyt mennään hakemaan potilasta, joka haluaa pitää vielä sairaalaan. Mä voisin oikeastaan tästä videosta tehdä semmoten, että mä voisin pelkästään pelata tällä sairaankuljetustehtävillä tällä. Sitten striimissä ottaa vaikka vähän niin kuin poliisia ja kokeillaan miten tää nyt luonnistuu, tää ensimmäinen kutsu tästä. Jos tää menee hyvin ja pystyy potilaan viemään kunnialla, niin sit jatketaan tällä samalla. Pelataan monipuolisesti. Bussillahan voi kans pelata bussikuskin, eli noin Helsingin kaupungin linja-autolla voi myös ajaa. Hei! Mitä per... Törttö! Eikö toi mene? No toi törttöilee toi yks liikenteessä. Eikö toi auto mene? Se törmäs niinku näit. Eikö toi auto mene? Ei. No, se hävisi siitä. Ei se välttämättä voi olla, jos se kuski heräsi siitä näin, sä ajoit sen pois siitä. Sekä hinausauton kuljettajan tehtäviähän voi kans tehdä ja... No en mä tiedä, kun mä en pysähtynyt, se voi olla, että se hävisi siitä vaan. Mun kyläilijä on vähän utelias. No pienet on aina, pikkuset on aina uteliaat. Eikö? Kyllä se Jere-poika on ainakin aika utelias aina. Minä en oo. Minnekähän päin me oikein ollaan matkalla? Me mennään tuonne jonnekin rannikon suuntaan näköjään. No ei me nyt vielä mennä sairaalaan. Mä vähän luulen, että me mennään tänne ja täälläkin on sairaala. Me mennään sairaalaan, mutta me ei mennä nyt ensin sitä katsoa, mikä meidän potilasta vaivaa. Täällähän on jossain sitten rannikovartioston tukikohtakin.
Rannikkovartioston tukikohtakin on täällä jossain täällä kartalla, missä on helikopterit ja noin, mutta... Pelissä on eläimiä. No joo, on GTA-vessä eläimiäkin, joo. Täällä menee kuule, täällä menee välillä kissoja ja koiria kuule täällä pelissä. Menee tielläkin ja välillä ja auton alle kuule niitä eläimiä täällä. Että kyllä täytyy sanoa tuolle VHG:lle vaan terveisiä tämmösen. Trackerman on ainakin tyytyväinen näihin modeihin. On hieno peli on kyllä. Mennään tunnelista. Kannatti odottaa Suomi-päkkiä kyllä. Lopulta sitten tuli. Kyllä tästä pelataan ahkerasti. Pelataan tätä kyllä. Erityisesti nämä hienot valot on. Ja nämä ambulanssivalokin on hienot. Ei tarvi kyllä paljon muutella mitään tässä, kun on vimpan päälle kyllä laitettu nämä hälytysvaloja, nämä heijastumiset ja etit. Olihan IV-säkin tehtiin VHG-hän teki ja mäkin tein niitä IV-videoita, mutta siellä täytyy aina sitä reflektiota vähän lisätä, että niinku, täytyyhän ne valojen näyttää niinku kunnolla, ei ne ole mistään kotosi olleen kunnon vilkkuvaloja. Vähän ne täytyy näkyä pimeälläkin ne valot. Ja miksei myös päivävalolla jollain lailla. Pimeällähän ne vielä näyttää vielä hienommalle. No, onpas meillä pitkä matka. Siis meillähän, mehän mennään tuonne ihan tuonne... Mennäänkö me tuonne country-alueelle asti peräti? Kun meillä on sitten kyllä toi sairaala on tuo country-sairaala luultavasti. Auto pysyy erinomaisesti pystyssä ja ei kaatuile. Mulla on se mun auto on... Vähän menee nurin, mutta siihen täytyy toi handlingin vaihtaa, niin sit se varmaan pysyy pystyssä. Missä se meidän tapaus oikein on? Mennään sohitten. Siis kuinka pitkä matka meillä on? Siis ei kun meillä on 1.37. Tuo näkyy nää se matka. 1.28. Meikäläinhän käyttää myös navigaattoriohjausta, ihan niin kuin IV:stä tuttua puheohjausta. Jos navigaattori laittaa päälle, niin se on niin kuin puheohjattu navigaattori mulla tässä. Käänny oikealle ja jatka suoraan ja sillain. Mennään nyt tälläin vähän vauhdilla, mutta ilman sireenejä. Ei nyt tarvita kiireelliselle kyydille mennä. Yksi 57. Vieläkin mennään. Ei jessus, siis mä oon ihan sikakaukana. No nyt rupeaa lähestyä 042. Nyt me ruvetaan olemaan täällä alueella. Ei mennä punaisia päin, mennä hei. Ei olisi pitänyt katosta kääntyä. Häke 6126. Häke 1261, ollaan paikalla. Ei ammu, kun mä otin pois sen, kun se on nyt. Hätäkeskus 1261 kohteessa. Ottiinko se sen kyytiin?
1261 häke kuljettaa. Koodi keltainen. C-luokan kuljetus. Me viedään tää tänne paikalliseen sairaalaan tää. Potilas. Oho. Pikku auto törmäs. No ei, mähän koitin varoa. Ei nyt jää. Ihan just. Voidaan pelata sit, kun me pelataan normaalisti. Ei nyt vielä pelata sillä lailla. No. Täälläkin täytyy olla kuule vähän, ettei niin törmäile hirveästi. Ei kannata törmäillä. Tai käsissä mä Jerenkin kappelaan. Siis kyllähän mä nyt Jereen ohjeita. Joo. Paljon meillä on matkaa vielä jotain jonkin verran. Niin, mutta mitä meillä on matkaa? Nyt ei näy kyllä tunnelissa mitään matkoja, mutta mitä meillä on matkaa vielä perillä? Paljon sairaalaan on matkaa? Mitä tuo lukee? 1.49 tai jotain. Tuo alhaalla 4.3 jotain. Tuo ei alakulmassa. No ei, kun siellä alhaalla. Tuolla on se matka. 4.3. Jos ihan just menee kolmoseen. Siellä menee hinausauto, menee tossa. Meni tossa. Jäi taakse se hinuri. No kato, silmät auki. Mä en enää voi, mutta mä sanon, kun tulee se. Niitä tulee aina välillä. Keltainen hinausauto. Tuossa meni äsken, meni toista kaistaa, meni kans hinausauto. Se on se, mikä ottaa niinku köydellä kiinni autosta. Ei ole lavamalli. Siellä meni moottoripyöräpoliisi, toi millä oli toi punainen piste tuo kartalla. Eikö? No tuo kartalla näkyy välillä niinku semmoisia pisteitä. No, nyt tulee taas poliisi. Tuo kartalla näkyy tuommoinen punainen vilkkuva. Tuolla poliisi menee tuo vastaan meitä. Tuossa on poliisi. Toi mopo tuolla. Se on poliisimopo. Toi poliisimopo, mikä tuo menee. Tuo toisella kaistalla menee poliisimopo. Ei mennyt ylhäällä mennä. Ei sinne tarvitse mennä. Me mennään tätä kaistaan, missä tää poliisikin menee. Suomi-poliisi menee. Katsokaa kaikki, Suomi-poliisi menee moottoripyörän kanssa. Terve! Hei, missä sun kypäräs on? Kuules nyt, konstaapeli, missä sun kypäräs on? Siinä menee VHG tekemään mopoja, mopopoliisi. Sillä ei vaan kypärää päässä, se on tänyt kypäräänsä pudottaa jonnekin. Pitäis olla kypärä päässä. En mä tiedä missä se on. Vieläkin, minne asti me oikein mennään? Ei jessus. Palataan mennyt kaupungin sairaalaan asti, vai minne me ollaan menossa? Sairaalaan!
No, ne ollaan sairaala jo, mutta kun ei... Siinä mä ajattelin, että se olisi ollut lähempänä. No katsotaan nyt, minne me eksytään. Sairaala, me mennään, mutta minne sairaala? Mä en sitä tiedä. En tiedä, miten sais noin muutettua noin äänet tohon vähän paremmaksi tohon yhteen kohtaan, kun hälytys tulee, niin YouTubessa Ronskunen, niin se on aika hienot soundit tuossa hälytysäänessä. Se on kuin oikeassa elämässä konsana. Hälytys tulee, niin sehän soi sillä lailla kimakasti niin kuin vähän. Se olisi vähän niin kuin realistinen silloin. Täytyy sitäkin koittaa saada jonkinlaista vähän paremmat ne hälytysääne, kun hälytys tulee, niin... Kyllä me mennään kuule ihan selkeästi. Me tullaan nyt kyllä kaupunginsairaalaan. Me ollaan ihan kaupungissa ihan justiinsa. Ei mennä ylös kuin tänne. 1.34 matkaa vielä. No nyt 1.8. Kohta ollaan sairaalalla. Mennäänkö me tuonne Mount Sonjakin? Niin siis on, Mount Sonjakin on yksi sairaala täällä GTA:ssa. No joo, jossain on. Näet kohta, kun me päästään perille. Vai minne me mennään? Mä en tiedä tarkkaan. Kohta käännytään. Vilkko päälle. Ei kun mennäänkö tänne. Mennään me tänne. Tänne näin. Silloin painetaan vilkkua, kun painetaan vilkkua. Nää on kaksi vilkkunappeja. Ei nyt te paineta. Sähän oot joskus sanonut painaa. Ei nyt ei paineta, mutta sitten kun mä sanon, niin sä voit painaa. Pitää vilkutella aina välillä. Mistä se painetaan? No mistä? No tosta. No nyt on taas vilkku päällä. Minäkin on. No ei, kaksi tossa on vilkkunappeja. Ei nyt. Nyt Jari pelaa. Sä voit auttaa mua, sä voit vaikka vilkutella, kun tarvitaan, mutta ei nyt vilkutella. Vielä. No, sitten vilkutella, kun tarvii. Nyt pitää laittaa vilkkuta. No, yleensä liikenteessä, kun käännytään, niin laitetaan vilkku päälle. Tietää muut autot näissä varoo meitä. Auton keulo on vähän mäsänä. Korjataan se vähän tästä. Pitää vilkkua käyttää näissä, kun käännytään. Niinhän toi VHG:hin käytti vilkkua. No mä sanon sitten. Ei nyt tarvi vilkutella, kun mä en ole laiton näissä. No nyt me ruvetaan olemaan perillä kohta. Jaha, jossain menee piipaa. Ääni kuuluu. Nyt laitetaan taas vilkku päälle kohta. Nyt laitetaan vilkku päälle. Sun täytyy laittaa vilkku päälle heti, näin Jari sanoi. Nyt voi laittaa vilkun päälle taas. Toi nappi. Noin. Kato, siellä menee 1261, niin sirra vinkuu. No siellä menee toinen, se menee kiireelliselle kuljetukselle. Se menee kiireelliselle keikalle. No me käännytään sit, kun me päästään kääntymään. Tää auto on no nyt tässä edessä, niin me ei päästä kääntymään. Voitais nyt pysyä siinä jakkaralla. Onks se vähän ahras hää? Eikö? Sitä ollaan saatu aika usein tänne, jos vähän pientä seuraa, kun
toi Jerekin käy välillä, mutta nyt ei ole Jeren kanssa kyllä ollut tänä vuonna vielä, mutta on yhden toisen kanssa. No kyllä Jerekin, no joo, kyllä se Jerekin tulee. Jere, se kaveri sulle saadaan. Jere tulee. Kyllä se Jere tulee, katsotaan, koska se tulee. No niin, taas laitetaan vilkku päälle. Vilkku päälle. Vilkku päälle. No tossa on ihan sairaali ihan justiinsa. Matkaa 0,20 metriä. Mä sanon sulle, kun vilkutetaan. Toinen vilkku on tossa ja toinen on tossa. No noin kaksi. Joo, mutta ei nyt tarvitse. Mulla on vilkku päällä jo. Joo, laito. Mä sanoin, että nyt pitää. No niin, nyt mennään. Kerran vielä laitetaan vilkku päälle, mutta ei vielä. Nyt voidaan laittaa. Toi. Tänne. Joo, me tultiin tänne Mount Soniakkiin. Laita vilkku päälle. Samana. Mitäs tää nyt oli? Oliks tää nyt tässä sitten vai? Eikö? Onks meillä... Katsos, nyt on hätävilkut päällä. Nyt vilkuttaa kaikki vilkut. Kun mä painoin täältä näissä nappia yhtä toista. Tuonne, tuonne ei. Eikö pysty näissä? Ei. Milläs mä nyt laitoin ne vilkut tässä? Tää. Nyt se lakkas vilkuttamasta. Jasso. Joo, häke 21261 matkalla. Vilkku. Ei, nyt lähdetään taas. Ei, minne? Siis tänne jonnekin hevon pieru. Mennään tänne asti lähtee. Saatiinko me nyt taas sairaan? Me saatiin taas niinku sairaankuljetustehtävä näköjään. Vai onko meillä tää moni päällä? Ei se tänään tule, vaan huomenna. Joo. Ai. Corrupt game data. Aha, tää nyt save. Tää taas keskeytyy tää peli. Jostain syystä. Joo, mä taidan vaihtaa ton yhden auton tosta nyt nopeasti tohon ton... Kui? Ei se nyt kuule. Me nyt leikitään täällä sunkaan huomiseen touhusta ja tehdään ruokaa kohta. Syödään ja... Läri laittaa nyt kuule uuden auton peliin. Missähän se meidän se tota... Tänne
Missähän se toi? Mulla on tosta omakin iho tohon autolle tälle paloautolle, millä mä tässä nyt näytin, mutta missähän se nyt on? Scania nyt ei se toi jo. Tossa on toi toinen Scania, mutta... Ja tossa on tommonen hieno auto kanssa ja... Joo, niin on. Missähän tää nyt on tää... Toi liveri tolle autolle nyt sitten taas. Mä oon tehnyt liverin, mutta missä se on? Onko se? Aa, tuo se on näköinen. No niin, siinä se on se uusi paloauto taas sitten uudella liverillä. Vähän täytyy ehkä vähän muuttaa vielä noita pikku yksityiskohtia tosta. Meikäläisen oma tekemä liveri tulee nyt tälle auton päälle, mikä on toi. Se on kyllä ihan hienon näköinen tää mun omakin iho. Keski-Suomi 103. 103, joo. En tiedä suostusko tää ottaa tota... Mä voisin kokeilla, että... Mm-hmm. Mutta joo. Käyn tuo ja käyn sen pelin tuosta kohta.
Joo. Piti käydä tuo vähän muualla tuossa välissä. Joo. Mitäs me vielä? Kohta varmaan täytyisi ruveta väsää ruokaa, mutta mä nyt kokeilen vielä. Kokeillaan vielä, että saataisiko me tota... Peliä! Joo, peliä, ja lähinnä mä kokeilen sitä, että miten toi Rescue Division, ottaisiko se tota... Saataisko me tota... Siis tänne pitäis nyt näihin pariin tiedostoon laittaa toi teksti sillai. Ja sit sen jälkeen tota sen pitäis lähteä toimiin, mutta tota... Mut ottaako tää nytte... Ottaako tää nyt yhtään tota vai vetääkö tää pelin? Ettei se käynnisty, jos tota yrittää kirjoittaa tonne se Rescue Divisiona jutun. Eikö saisi käyttöön ne Rescue Divisiona ja saisi oikein kunnolla sairaankuljetustehtäviä mennä ja saisi apumiehet ja sun muut. Onkos täällä nyt sitten, eikä täältä pitäisi vaan tämmönen itemi DLC Packs LSRD itemi niin kirjoittaa tonne vehikille DLC listoille ja sitten sen mukaan nämä toimii usein nämä lisäominaisuudet kautta lisäautot kautta nämä yleensä kaikki lisäominaisuudet esimerkiksi Ghost Guardi ja sun muut niin tota ne toimii sitten sen jälkeen eli siinä vaan niinku kirjoitetaan ne lisäominaisuuden ominaisuus tonne listalle ja sitten sen jälkeen tuota se pelaa. Esimerkiksi Ghost Guardikin mikä on, niin se on vaan DLC Packs. DLC, niin kuin itemi, DLC Packs itemi ja sitten se kirjoitetaan tietyllä tyylillä tai se kopsataan suoraan, että mikä on siellä tiedostopolulla siinä on kun se lataa, niin siellä tulee helikoptereita ja veneitä ja kaksi kopteria ja lentokone ja Ghost Guardin vene tulee siinä ja sillain on tälläkin hetkellä mulla tuo mun omassa pelissä käyttöönä ihan siis toiminnassa. Ja ne on nyt noihin Suomi-Finlandin yhteisöillekin joskus kuvia laitettu ja jaettu. Mut kokeillaan nyt lähteekö tää DLC-ominaisuus sitten päälle. Vai jääkö se peli käynnistymättä? Et sen tietää sitten vähän siitä. Et miten siinä sitten meneepi. Joo, katsotaan vähän miten toi nyt lähtee päälle. Antaako se lähteä itsensä päälle vai eikö se anna? Tasan kaksi vaihtoehtoa. Nyt on tullut kyllä hienoja autoja kans tonne GTAV:lle myös. Kattelin samalla telkkaria toi Car SOS on aika suosittu ohjelma, mitä tulee seurattua niin kuin nykki. Vanhoja hienoja autoja välillä tuunaavat siinä uuteen uskoon.
Nytkin ALPR-yksikkö Dock Unit Tourani tuli tuolta Kingstalta samalla kuin tuo uusi pyöräkin, mikä on L-Speed-ominaisuus. Että ei ole Saksan edellinen pyörä, oli brittipyörä, mikä viimeksi tuli. Mutta nyt tuli niinku toinen Kingstar, toinen pyörä, mikä teki aikanaan myös noita autoja IVC. Nyt se on ruvennut sitten palannut kuvioihin ja tekee myös sitten GTA V:hen näitä autoja. Ja mallit on kyllä ihan entisistä ihan yhtä hienoja kuin aiemminkin. Et kyllä niinku täytyy sanoa, että itsekin jos osais, niin kai mä itsekin joisin jotain voisin yrittää kyhäillä, kun vaan osais. Onhan mä nyt vähän tehnyt jotain pieniä muutoksia, jotain vilkunlaittoja, add-on tai niinku releasiautoihin, mikä on unlocked, ja niihin laitan jotain vilkkuja sun muita. Nahas. Katos poika, on kummee hieno Honda. Komee kuin mikä. Läri pistää ne kyllä peli itselleen. Komee Honda. Aivan siisti, nätti. Nätti Civic kyllä, joko lautaa. On kyllä niin siisti Civic kyllä, että add-on autona. Taikka sitten, no tää on add-on autona. Tossa on toinen Civic on tossa rinnalla. No tossa on, no toi on kans add-on auton 2015 vuoden ja... Hei, tää on 2018 vuoden! Mulla on tää ladattuna tämä. Mulla on tämä ladattuna. No nyt mä puhun sulle, kun sä siinä oot. Mut tää on mulla ladattuna tämä. Tää on 15-nen Civic. Mä meinaan tällä laittaa kans peliin. Tää on aivan helvetin hieno. Kaksi typerää. 15 vuoden add-on auto, RHD ja... Ei niin. Älä laita silleen. Noho. On tää yksi sankari, kenen kanssa mä oon. Tää on kyllä yksi sylilapsi, voi sanoa. Kovasti sylissä pitää olla. No, pienethän on aina sylissä kovasti, niin mun... No ihan kelle vaan. Kaikki on sylissä, ketä minä... Kato mikä näköinen maalaus. Hitto komea Honda. Se Markus, se mun kaveri, niin se laittaa kans sitä kaikenlaisia autoja peliä. Mähän on sitäkin opettanut näihin GTA-maailmoihin. Saa nähdä, koska se laittaa itse noin Suomi-modit. Se on Mazda, se on Honda. Toi on Skyline. Tässä on hieno auto, tää Spoon Civic. Type R. Tää vois olla, tiiäks sä vaikka siellä pihassa, siellä Michaelin pihassa, kun sä oot nähnyt, se on Volkari, sen yhden auton, kysy kenen auto se on, niin se Michaelin, niin siihen mistä Jari lähtee aina peliin, kun sä kysyit sit auto, kenen auto se on. Se on se Michaelin auto, mutta siihen on yksi, siihen on se Volkari, niin se, tämähän voisi olla siellä yhtä lailla tää Volkari. Volkarin siellä tämä. Tossakon on aika hienon näköinen. Racing Civic. Tää on näitä ihoja justiinsa, tossa on taas yksi. No tää on add-on auto, tää EG6 Civic. Spoon Civic, tässä lukee Spooni, V-tekki. Mulla oli kans itellä tommonen V-tekki Honda joskus aikana. Ja hän peli lähti käyntiin. Aha, ja taas teki errori. Hemmetin traineri, mä sanon, kun se ei välillä toimi, ja se välillä toimi, ja välillä ei toimi. Niin toimikin, välillä toimi, välillä ei. Nimenomaan. Siniset vanteet, ei kato nyt tätä mallia, hieno. Tuninkiauto oikein vimpan päälle. GTS oli kans kyllä näitä autoja IVM-maailmassa. Tuossa on kuvia vaan, mikä on latautunut. Mä tykkään laittaa näitä autoja siis. Turvakaaret. Kerallimalli toi. Tuossa on kiva Honda kans toi Mugeni. Tuossa on tommonen Civic, toi joku tyttö tuossa kyljessä. Tuossa on kans aika hieno.
alkaa kohta kyllä ruoanlaitto puuhat täällä päässä. Niitä. Aletaan tekemään syötävää. Mitä? Ei, se on formula. Joo. Audi Avanti. Sieltä tuli uusi auto. Essexi Audi. Aha, nyt pelikin lähti jo päälle sitten näkyy. Lähdetkö pelaamaan? Joo. Kuvatkaa. No Essexi, siinä on tullut uusia ihoja näköjään oli joillekin autoille. Ihoja eli skinejä, mitä meikäläinenkin tekee. Täytyy vaan varoa, ettei toi johto osu mihinkään. Tarkistan tuonne, että toi on kohdallaan toi. Otetaan nyt vielä hetken aikaa tätä videoa ja sitten sen jälkeen lopetellaan. Niin täällä näis tää au. Joo, ruvetaan, mä rupeen tekemään ruokaa. Siinä on Audi tämä. Toi on Audi ja tässä on sitten tää, niin tässä voisi olla vaikka se Honda. Tää on Volkkari tämä. Se on Volkkari. No rupee olemaan vähän pimeetä joo. Mitä? On sininen auto. Niin on. Missä? Nyt mä otan uudestaan sen. Nyt on se Fire Rescue uudestaan tästä nyt vielä. Katsotaan vähän sitä, minkä näköinen se on. Uudemman kerran mä siihen laitan oman liveri ja nyt kun vähän pimeneekin vielä, niin tuo tarkastetaan. Katsotaan sitä vähän uutta autoa vähän paremmin. Kato, siinä on nyt mun liveri, Keski-Suomi 143. 112, tässä on tää mun auto nyt. No miksei tää kiipeä tohon autoon, mä en ymmärrä. Siinä on Keski-Suomen logot ja... No niin, menihän se sinne. Saako näitä vilkkuja määrättyä, miten nämä vilkuttaa? Sieltä nyt puuttuu yksi vielä näköjään. Saako tota vilkkumista ollenkaan niinku kiihkeämmäksi? Et saa. Ei kun kato nyt. Mihinkä se nyt muuttuu? Siis se palaakohan tuolla, tuo liikenteen valot tuolla. Kyllä nekin pitäisi periaatteessa palaa. Se on liikennevalot tuolla takana.
Niin meinaa, yllätys, yllätys, mä... Niin meinaa huomio, kaikki näköjään mulla toimii nyt, mähän pistin justiin sen DLC-listan. Jari laittoi DLC-listan käyttöön ja DLC-divisioon näköjään Los Santosi toimii. Mulla on nyt se DLC-lista tuo käytössä, eikä mä voin näyttää tota noin DLC Rescue Divisionin autot. Eikä mä pääsen näyttämään teille myös suomalaisittain sitten näköjään Los Santos Rescue Divisionaa, koska nyt se on näköjään käytössä näköjään. Eli paloautoja tulee siis tuplasti lisää. Eikä tässä nuo 305 ja sitten Keski-Suomi 103. Auto on ihan hienosti myös mallinnettu, että ohjaamo näkyy ihan niin kuin hienolta tuolla. Ja sit on toi 301. Mutta sen lisäksi löytyy sitten myös niin kuin katso taas mitä me saadaan täältä, otetaan supervisori ja kokeillaan mitä supervisori ykkönen tekee, minkä auto se meille näyttää. Eikä otetaan nytten Los Santosin Rescue Divisionan ensimmäinen auto esiin, mikä on Suomen modeille asennettu tällä hetkellä. No niin, ja täällä tulee näköjään Pirkanmaa 31, eli mun luoma auto. Eikä meillä on nyt sitten näköjään Rescue Divisionakin taas käytössä. Eli ohessa on Pirkanmaa 31, Tampereen pelastuslaitos, Pirkanmaa Hervannan yksikkö. Eli palokunnan autona on päällikön yksikö P31. Ai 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 ai, kaatu, kumo nyt siitä. Elikkä ilmeisesti tänään tulee myös striimiä illan aikana, niin tulee myös sitten Rescue Divisionan esittelyä tarkemmin näin suomalaisittain pelaten. Ja autoksi muutetaan sitten tietenkin täydellisesti suomalaiset autot. Tässä on yksi hyvä esimerkki. Elikkä siinä on meidän Pirkanmaan 31. Sekä on sitten 32 tietenkin, mikä on tuolta Nokian suunnalta oleva pelastusyksikkö, päällikön yksikkö, johtoauto. Sitten löytyy supervisori. No niin, lopetan nyt. Mene lattialle. Hei, ei tollai. Johdot lähtee irti. Olen nätisti. Supervisori kakkonen. Eikö sen ottanut sitä? Et kisko niitä johtoja. Supervisori 2 tulee nyt. Elikkä siinä on meidän Supervisori 2 esittelyssä. Nytten täältä löytyy sitten tämmönen tahoe, mikä on vähän kyllä vähän jenkki. Jenkkikuvioissa tietenkin. Mutta ihan hieno auto tämäkin on. Tässä on vaan näköjään noin ELS-asetukset ei ole päällä, eli mun täytyy ne laittaa.
Vilkut kyllä välkkyy ja vilkkuu ja välkkyy ja... Tää on Los Santos Battalion Chief ja sitten tää on tota... Auto ei oo kyllä ihan täysin istutettu nyt oikeen auton päälle, eli tässä näkee, että auto ei ihan täysin kuulu tähän. Auto on väärä. Mitä? Eikä tahoja on siis väärällä pohjalla ja... Sitten spavnataan toi meidän kolmas... Kolmas yksikkö. Eli Los Santos Rescue Divisionassa kuuluu olla autoja kaiken kaikkiaan kolme. Siinä on Supervisori 1, 2 ja 3. Ja nyt sitten tulee 3. Eikä 1 on ensihoidolla ja 2 on niin kuin päälliköillä. Ja tässä on mun päällikön sairaankuljetusesimiehen auto. AMR paramedikki. Ja tässäkään ei tosiaan ole näitä asetettu näitä ELS-asetuksia päälle. Eli näihin pitää silloin, jos Suomessa pelataan, niin laittaa tietenkin suomalaiset autot, vaikka Vito. Tähän voisi vaikka Finnehemsin auton laittaa sen mun Vito 3-0 ja... Finnehemsi 3-0 vaikka laittaa tikasautona, sitten taas häärii yksi toinen auto ja... Pyöritetään nyt tää koko rinki tästä, mikä tässä on, elikkä otetaan Fire... Hetkinen... No Fire Rescue nyt pitäisi periaatteessa olla tota... Ja ladderikin on... Onkohan toi ladderi nyt sitten tota... Tuleeko meidän ladderiksi sitten toi vai mikä siinä on, mutta tota... Koska nyt Rescue Divisionilla pelataan, mutta siinä on kosiaan kans ladderi, mutta tota... Tuleeko siinä sitten toinen ladderi vai onko siinä toi mun Mersu? Siinä tulee tää Mersu näköjään nyt sitten. Mitä? Elikkä pelastuslaitoksella on Mersu käytössä nyt tällä hetkellä. Sekä sitten vielä Los Santos Rescue Divisionan vahvuuteen kuuluu myös sitten tietenkin tota pelastushelikopteri. Ja se esitellään nytten. Eikä tässä ole Los Santos Rescue Divisionin pelastushelikopteri, pelastuslaitoksen helikopteri. Sekä sitten toi Fire Truck, no se Fire Truck nyt tulee varmaan olemaan sitten luultavasti toi sama vai mikähän se nyt sitten tulee olemaan, mutta tota... Tämänkin voi tietenkin vähän muuttaa vähän viksumman näköiseksi toisaalta, tää on tämmönen näitä alkutekijöissään olevia. Mutta Los Santos Rescue Division toimii nyt sitten ilmeisesti ihan täysillä, kokeillaas vähän mitä se sanoo.
saadaanko me tää divisioona toimii, sekä sitten koroneeri. Koroneeri on myös sitten käytössä, että meillä on niin kuin ensi... Mikä tää nyt, mitä sä tänne heitit? Mulle vai? Vai sulle? Mitä? Mä ootan. Mitä? Mitä on? Tää. Mitä on? Kunni. Ei saa sanoa, mikä nauta on. Voi harjoittaa. Sekä Rescue Divisioonaan kuuluu myös sitten tota ruumiin auton tai niinku kuolinsyyn tutkijan auto. Ja se on nyt tällä hetkellä tän näköinen. Tässä on väärä liveri nyt kyllä. Eli kuoliman suon tutkijan auto on tän näköinen. Eli Rescue Division on siis kokonaisvaltainen. Siinä on pelastuslaitos, sairaankuljetus sekä sitten on tota rannikkovartiosto. Tai niin kuin tämä. Eli nyt tuntuu siltä, että Rescue Division on näköjään täysin elinvoimainen ja kunnossa ja toiminnassa. Eli nyt on näköjään sitten käynyt niin, että Rescue Divisionan pelaaminen onnistuu jälleen kerran. Ja täällä mulla on tämmönen hieno musta, mikä tää on, NSX näköjään on täällä autona. Täällä on näitä autoja aika paljon. Ja Rescue Divisiona pystyy siis pelaamaan myös sairaankuljettajan moodilla. Täältä pelataan nyt siis ensihoidon moodilla, jos mennään tänne näin, missä on tämä merkki. Eikä täällä näin, niin täältä lähdetään sitten nytten töihin, jos halutaan mennä pelastuslaitokselle töihin. Jahas. Mä nyt sitten näköjään aion lähteä pelastuslaitokselle hommiin ja... No voihan mä tietenkin lähteekin. Pelataan nyt hetken aikaa pelastuslaitoksen modilla. Otetaan vaikka kapteeni tosta ja katsotaan vähän, että miten nämä vaatteet tässä saa päälle. Ja tässä olisikin ihana pelata Suomi-modein, Suomi-vaattein. Täällä on taskulamput kaikki. Sitten meidän autona on, no tässä on yksi paloauto, mutta mä en nyt tiedä kyllä toimiko tää paloauto tällä hetkellä meidän paloauto käytössä. Vai onko meillä joku muu auto? Vai onko meillä se Scania? Mikä on Suomi modeilla? No tässä on nyt näköjään meidän tikasauto. Tää on ilmeisesti paloauto, ja tähän täytyisi vaihtaa toinen. Tää on sitten meidän rescue-yksikkönä. P31. Sitten johtoyksikkö.
Ja sitten tota niin... Se lääkäriauto on sitten tota erikseen, se ei täällä näykkä. Supervisor ja supervisorin pikappi asuu V. Mä voisin ottaa tän auton nyt täältä. Sitten haetaan tälle partneri. Partneri tälle ukolle ja... Otetaan nyt assistant chief tälle nimeksi. No niin, ja nyt me astuttiin sitten palvelukseen. Astuttiinko? No, peli katkesi tähän. Kuulemien näkemiin seuraa videon kautta striimiä. Toi tämmönen vähän pieni demonstraatio. Palataan seuraavassa videon kautta striimissä. Ja se on moikka moi. Ja Mission Trackman kiittää kuittaa. Ja Suomi Modella seuraavan kerran taas ja kuulemiin ja moi.